Joskus kuva voi olla liian tumma tai liian vaalea. Olemme tottuneet siihen, että kunhan löydämme TV:stä tutut kirkkauskontrasti, niin sillä pystymme suoriutumaan kaikista vastaavista kuvaongelmista. Mutta ongelmana on se, että jos käytämme näitä mainittuja, niin kun tummennamme esimerkiksi tätä kuvaa, näemme, että tässä näissä tummimmissa alueissa on vielä yksityiskohtia, mutta jos teemme näitä kuvia tummemmiksi, nämä yksityiskohdat tulevat häviämään näistä tummista kohdista. Ja vastaavasti näissä vaaleissa tai keskiharmaissa kohdissa olevat yksityiskohdat häviävät myöskin, jos käytämme tätä kirkkauskontrastisäädintä. Sen sijaan meidän tulisi aina käyttää säätöarvot toimintoa. Se on lisäksi paljon helpompi. Yleensä meidän ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin säätää tätä keskimmäistä niin sanottua gamma-arvoa. Ja näemme tässä, että tumma pysyy tummana, vaalea pysyy vaaleana, mutta nämä tärkeät keskiharmaat kohdat, niistä tulee paljon paremmat. Ja vastaavasti, jos sovellamme samaa tapaa tähän liian vaaleaseen kuvaan, niin saamme siitä oikein hyvän ja siistin. Tässä voimme lisäksi saada parempaa kontrastia, jos kokeilemme näitä ääripäitä myöskin. Eli ei on sallittua käyttää kaikkea kolmea, mutta kannattaa aloittaa tällä yhdellä. Tässä ovat samat kuvat ja valitsemme säädöt ja tasot. Lyhyt valinta on komento L, eli Levels, joten jos käytät englanninkielistä ohjelmaa, löydät tämän toiminnon Levels-sanan avulla.